Aku onkaan hyvä äijä. No. Mitä Musta on... Mä kuulen täälläkin vittu muminaa, niin alkaa vähän seisoa. Löysällä on vaikea tehdä duunia. Sähän se tiedät. Vittu Darkki tää Sä tapahtuu. panit Kari eilen. Koiri. Kari Upton. Koirat on jo nukkumassa. Rekordaa täällä. Sä oot syyllistynyt rikokseen. Laiton uhkaus. Mä pidän hallussani lapsipornoa. Jufun kuva. Ne on... Mä häiritsekö mä en tiedä sun sukunimeä? Ruuhilahti. Ei Sitä oo alkaa- vaan. Se on nykyään Upton. Oot sä nyt homopariskunta? Kari ja Topi Upton. Ei. Matkaa vittu pinkin dildo selässä ja auringon laskuvartti. Aika paska juttu. Imessä lekaa. Ai se mintulle. Ei kannata vetää nuuskaa. Ei se hyvä. Vittu, niin. Ei kannata laittaa sitä dildoa perseseen. Siitä ei Kääntääkö saa sormi? haittaa. Onko sormi hyvä? Ei oo enää 3 pussukkaa. Chief Cherry peukalo aika hyvä. Niin, Chief Tori vittu peukalo aina esillä vittu. Se on peukalo sormituksen maailmanmestari. Pelaa asat. Joo, pelassa se tildo pois sieltä perseestä, niin katsotaan sit millä sä pelaat. Jos siellä. Missä se on? Enää. Mä käytän Vectorin muslepbreikillä ja Red Dotilla. Joku yksi puhelinsoittaja, mulla on tuossa iso tissin huora vieressä. Siis niin, no Taimaastahan niitä tulee niitä. Taivaan kuule isotissisiin. Niin, Mä no olin vittu, niillä on 2 isokullisia huoria. Jotain sellaista. Darkki tilaa huoria, jolla on isompi kulli kuin siinä litellään. 3, 4 down. 4 down. Mä vaan oon. Darkilla on lapsihomopornoa sen puhelimessa. Ei oo vaan. Mulla on halussa lapsipornoa. No vittu, koska räykeihillä on iso pippeli. Niin miksi te pitää dissat sit? No koska räykeä vittu, sillä on karvasempi muna kuin kellään mies. Mä mukaan tapoin vittu saareen. Tapoiko sä mut? Joo, vittu näköjään. Morotas mä morasin tota vihua, mut sit mä kuolin kyllä. Isä menee Sä morasit jotain. Joo. Jimi Saari on puukottanut jotain ihmistä. Fobba-tapaus. Puukotin Topiin. Heittää Ei, pussi lupa. huuleen. Vois heittää pussi huuleen, Sale. Vois heittää 2. Ei kannata käyttää Tuppa kiinni, nikotiinilla. sulta ei kysytä yhtään mitään vitun ladyboy. Tää on totta. Ei se ääni vaikuta siihen, miten me pidetään susta. Mi. Koitan nyt lopettaa sun sönkyttäminen ennen kuin alat puhua. Tuo. Mitä sönkkä? Pidä sä heliumpi turpakieli. Pidä sä vittu PS4 hero vittu turpakiin. Eikä mulla oli vittu sun ikäisenä ja yhmöre ääni, kun se mun äiti. Tuolla vittu. Mitä? Mitä? Taas samalla. Taas silloin vielä hullu kuitteri. 3 meidän blitz. Saat vielä vittu 40-nikin neitsyt, niin on hiljaa. Neitsyt. Mä en edes oo vittu neitsyt. Eikö missä mitä mä tein eilen? Panit Kari Uptoni anaaliin. Ei voi muuta sanoa kuin slaikori. Ei naiset päin neitsyt vittu. Sä oot vittu yhtä neitsyt kuin vittu räykee. Se, että sä oot ollut vittu yhdellä. Ihan vaikka eläimen kaavittu. Vittu tää kaveri Eikö sä on ollut vitun edes sen kuja. koiraskaan? Älä. Koiri.
Mitä menee? Jarkki pani jäljellä hevosta. Ei oo sellaista. Jarkki vitun lapsipornohamuja. Turpa kiinni vittu. Vittu. Aloitti vaan kattelee vittu niitä se hamsterit. Se esittelee eilen. Ei ne on vittu mun, ne on mun pikkusiskoja. Se esittelee eilen. Kotu kun iso anali tällä on sinun. Mitä vittu? Kuunnelkaa tätä äijää. Kuunnelkaa tätä äijää. Mitä vittua? Ei mä oon sairas. Sä oot sairas. Sä oot vittu sairas. No miten niin? niin? Perä. No vittu sä raiskaat sun koiria vittu. Sä raiskaat sun koiria, sä runkaat vittu akun suuhun kun se nukkuu. Toivon, Aku ei ole elää. Ei oo elää. Sit sä oot vittu, kun sä oot nähnyt, kun se on mut ja faija panee, sä oot vittu mennyt siihen mukaan. Vittu herää. Tämmösiä vittu juttuja se kertoo mulle, kun me ollaan 8 kypes. Kui siistiä olisi. Häh? Mä rakastan teitä kaikkia.